Joo, teillä on tullut nyt testi mulle Paul Saarilta, www.paulsaar.com, niin aloituspakkaksi ja akku, höyrysti ja latuuri tuossa paketissa. Nämä näyttää kumpikin olevan samanlaisia, toinen on vain eri värin. Sitten tuli nesteitä, siinä on mentholia, 12 milligrammaa. 6 mg tuon tupakan makuune, 12 mg omenan makuune ja 12 mg tupakan makuune. Ja tämä liike, kun on ulkomailla, niin silloin niissä on nikotiini, mutta jos ne on Suomesta tilattu, niin sitten niissä ei ole tuota nikotiinia ollenkaan. Tuossa näkyy tuo Palsari sivu ja tuossa näkyy tämä tupakka. Tässäpä tämä näkyy tämä aloituspakkaus. 19.40 näyttää olevan hinta ja 900 on tuo akun koko. Siinä on latuuri USB:llä laattaan tuo ja siinä on sitten itse tökki. Ja tämähän on ihan perus viidellä näppäytyksellä mennyt lukkoon tämä. Nyt se on näppälukossa ja viisi näppäytystä niin aki. Noi. Tämä on tosiaan pienkokoinen. Tämä akku osa 9 senttiä ja sitten kun tämä höyrystimen laittaa, tämä on 14,5 senttiä pitkä. Tämä ei iso. Nyt laitan tuohon 12 mg tupakan makua. Ihan hyvin tämä antaa höyryä. Mutta ei tätä tietenkään pysty mihinkään moddiin verrattomaan, että tämmöisellä aloituspakkauksella se on hyvä aloittaa ja testailla, että miltä se tunnustaa, jos aikoo niin sähkötupakkia käytte, niin ja sitten myöhemmin siirtyä kalliimpiin vehkeisiin, jos se tunnustaa hyvältä. Ihan hyvä makuinen on tämä tupakan makuinen neste. Vähän tullut mieleen tuo RY4 tästä, että tässä on semmoinen tupakkamainen maku. Tähän toiseen tupakki minä laitan 12 mg mentholia. Tämä on ihan raakas perus mentholin maku, että ihan hyvä. Kyllähän sähkötupakka on, kun siihen kokonaan siirtyisin, niin kyllähän se terveellisempi on. Vaikka näitäkin koetetaan kieltä, mutta kyllä se terveellisempi vaihtoehto on. Ja muuten niin eikä mitään niin hajuhaettuja tule, ei hengityshaase, ei vuotteet, eikä se mihinkään tartu ja ei tule savua. Savua, että höyryähän näistä tullut, että se ei ole savua. Ja makuja on niin paljon erilaisia näihin sähkötupakkoihin, että on mustikka tai marjo ja niitä on niin paljon niitä erilaisia makuvaihtoehtoja, että jokaisen pitää löytää ne omat maut, että mitä sitten polttelua ja näin poispäin. Ja kyllähän siinä pitemmän pelle rahokin sitten sijästää, jos tupakasta päässä on ero ja näihin siirtyy kokonaan, niin kyllä sinne rahokin tulloo sijästämään, että ei sitä pese yli eikä ympäri. Kyllä minä tämmöisiä aloituspakkauksia suosittelen, että ketkä haluaa koettaa sähkötupakkia, niin 19 € tämmöistä paljon on, että sillä voi koettaa, että ei sinä hirveästi menetä sitten, jos ei tykkää. Joo, ne on semmoiset sähkötupakat, että 19,40 tosiaan on, maksaa kappale tämmönen aloituspakkas, mutta ei tässä tämän kummasempia näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.